Moikka kaikki! Ajattelin tehdä tässä pienen suomenkielisen videon tähän Antbibleen liittyen, kun tässä Antbible 5.0, joka on vastikään julkaistu, niin on tullut sellainen ominaisuus mukana, jonka takia me ollaan voitu julkaista myöskin yksi uusi ihan mielenkiintoinen suomalaisten kannalta mielenkiintoinen moduuli, nimittäin kristityn vaellus. Ja se vielä aivan ihan spesiaaliversiona semmoisena, missä on kuvia ja muuta. Minä näytän sitä vähän myöhemmin, mutta me aloitetaan siitä, että miten tämä moduulin pystyy tänne asentamaan. Eli mennään tästä päävalikkoon, eli tuosta päävalikkoon kohdasta klikataan tai täpätään ja sitten mennään täältä tänne lataa teoksia. Ja sitten kun se on täältä lataillut nämä kirjavalikoimat, niin mulla nyt tässä on jo kirja valittuna, mutta normaalisti tämä on varmaan tämä kaikki. No, mitäs me täällä nähdään? Me nähdään täällä tällainen uusi kirja nimeltä Kristityn vaellus. Ja Kristityn vaelluskirjan pystyy tästä siis lataamaan näin. Mulla se nyt on jo ladattu, joten mun on ihan turha sitä nyt latailla. Mutta sen jälkeen, kun se on asennettu, niin se löytyy teiltä täältä valitse teos ja sitten mennään tänne kirja. Ja tässä nyt mulla on aika monta kirjaa tässä asennettuna, mutta tuossa nyt on toi kristityn vaellus. No, kun me valitaan se, me nähdään tässä nyt ensinnäkin tämä tämmöinen table of contents, mikä se nyt on, sisällysluettelo, ja siitä klikataan, niin me päästään tähän kirjaan. Siinä on alkusanat ja siitä lähtee sitten kirja etenemään. Ja niin kuin huomaatte, niin tässä on nyt erityistä semmoinen juttu, että täällä on ensinnäkin näitä kuvia. Kun tätä selailee eteenpäin, niin täällä on jonkin verran näitä kuvia. Ja sen lisäksi tässä on nämä raamattu viitteet on linkkeinä. Eli tässä nyt ensinnäkin näistä kuvista sanottuna, että nämä on tämmöisiä open public domain kuvia, mitä on 1800-luvun taiteilijat maalaillut. Ja sitten tämä teksti on 1903 suomennoksen pohjalta tehty. Mä itse olen tehnyt tämän aika monta vuotta sitten. Mä tein sellaisen PDF-version, minkä pystyy itse tulostamaan tästä kristityn vaelluskirjasta, mutta mitä muutoksia siihen käytännössä on tehty, niin lähinnä sellaisia sanoja, jotka nyt ei ole enää nykykielessä olemassakaan, niin niitä on ihan muutettu search and replace tyylisesti, että periaatteessa muuten se on aivan alkuperäinen 1903 suomennos, mutta hieman tosiaan ymmärrettävämpää kieltä. Mutta ei sillä, tämä on edelleen sellaista vanhahtavaa kieltä, niin kuin tästä näkee vaeltaessani tämän maailman erämaita jouduin kerran eräseen paikkaan, missä oli luola. Siihen laskeusin makaamaan ja maatessani näin unen ja niin edelleen. Niin kuin huomaatte, niin tämä on tällaista vähän vanhahtavaa kieltä, jossa on oma viehätyksensä, niin kuin ainakin minun mielestäni. Mutta joo, tosiaan sen verran mä nyt tässä mainostan, kun suomeksi en ole videoita tehnyt. Tässä on se kiva puoli, että kun tää on tällä Antbiblella nyt, niin tosiaan me voidaan näitä raamattuviitteitä avata. Tässä mulla on King James-version aukeaa tästä, mutta tämä pystyy muuttamaan tietenkin suomenkieliseksi. Otetaan tuosta raamattukansalle. Niin nämä avautuu nyt nätisti tässä toisessa ikkunassa nämä raamattuviitteet. Mitäs muuta tässä pystyy tekemään? No, jos me nyt vähän demotaan tässä, niin ehkä kaikista hienointa, mitä tässä applikaatiossa on, niin no joo, se nyt on subjektiivista, mutta joka tapauksessa me pystytään tekemään tänne kirjanmerkkejä, me pystytään tekemään tänne tarkemminkin kirjanmerkkejä, vaikka 2 sanan kohdalle tälleen. Me pystytään tekemään tänne muistiinpanoja, johon me kirjoitetaan tekstiä,
oman mielemme mukaisesti ja niin poispäin. Ja näitä ominaisuuksia tosiaan pystyy käyttämään kaikissa dokumenttityypeissä, raamatuissa ja myöskin tässä kristityn vaelluksessa. Ja mitäs muuta tässä on hienoa, sä pystyt käyttämään nykyään useita laitteita, sä pystyt laittamaan synkronoinnin päälle tässä. Ja synkronointi toimii sillä tavalla, että se käyttää Google Drivea siihen tallennusmediaan sieltä sitä kautta sitten useat laitteet pystyy synkronoimaan toistensa tilaan niin, että nämä kaikki kirjanmerkit ja tilat ja tämmöiset pysyy sitten synkassa eri laitteiden kanssa. Sitten mitäs muuta, täällä on workspaces, eli niin kuin tämmöisiä työtiloja, sulla voi olla tälle kristityn vaellukselle oma tila, sitten sulla voi olla Jumalan palvelukseen ja niin poispäin. Täällä on mulla esimerkiksi muistiinpanoja. Mä teen Jumalan palveluksesta tällä ohjelmalla, niin täällä voi olla niille omat työtilansa. Tässä on EPUB-tuki. Tämä itse asiassa perustuu nimenomaan EPUB-tukeen, että tämä on saatu tämä kristityn vaelluskin tänne, mutta tähän pystyy ihan mitä tahansa EPUB-tiedostoja asentelemaan ja ne toimii aika kivasti. Sinne tulee myös raamattulinkit, jos kirja sisältää raamattuviitteitä. No, mä nyt olen tässä vähän mainostanut tätä softaa. Täällä on myöskin, vielä ehkä tulee mieleen tämä puheominaisuus, joka on ihan kiva. Se nyt käyttää tietysti tekstisynteesiä, mutta se nyt minun mielestä kuulostaa ihan kuunneltavalta. Kuunnelkaapa tästä vaikka. Oi rakas vaimoni ja te lapset, Joo, eli tätä nopeutta toki säätämään. Tämä oli aika hidas tässä mulla, mutta joo. Tällä viisiin ja sitten se näyttää highlightin tuossa, niin kuin näette, siitä mitä se on lukemassa. Raamattua pystyy kuuntelemaan kaikkia muitakin dokumentteja. No tässä nyt vaan tällainen pieni informaatiopläjäys. Paljonhan tässä on ominaisuuksia tässä N-Bibleissa. Mutta tässä nyt muutamia ominaisuuksia ja sitten tosiaan tämän kristityn vaellusteoksen pohjalta esiteltynä. Kiitos kun katselit tämän videon ja mä laitan tähän videoon myöskin niin kuin yleensäkin näihin N-Bible-kanavan videoihin linkin tonne kuvaukseen alle, josta voitte myöskin osallistua taloudellisesti tämän N-Bible-softa-projektin tukemiseen. Kiitoksia. Hei hei.